Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Sisältä yksi Franster nopein kiihdytykseen. Sitten tulee kolme jänkä ukko toista rataa. Kaksi vauhti poku johtavan kantaan. Paras startti takamatkalta numerolle 8 Ämpärisi tulee neljäntenä. Kannoillaan 5 Hilding. Sitten 6 Tositonni mennyt sisälle laukkaa karteeseen mentäessä. Puolestaan 4 Pilpo Reppuli. Pilpo Reppulin laukka on paha, tiputtaa sen kauas muista, kun takasuoralle ollaan jo kaartumassa numeron 1 Franster komennossa. Tällä hetkellä siellä 7 taivaltaa, 7 Rantaniemelän Savu, sitten tulee puolestaan 11 Larkko. Fransterin nimiin avaus puolikasaikaan 29.2. Larkkoa seuraa toisella 12 Para, sitten sisällä 10 Friiviri, toisella puolestaan 9 Puksin poika, joka ottaa saman laukan. Seuraavina puolestaan pisimmän pakin 14 Villi Vilpertti, 13 Taistelu Jaska. Takakaaretta mennään ja sieltä on 1300 metriä ja rapiat matkaa maaliin ja johtopaikalla jatkaa yksi Franster, saa nyt rinnalleen kohteen suosikin numeron 8 Ämpäri. Toinen pari on 3 jänkä ukko 5 Hilding, kolmas pari 2 vauhti poku ja kolmanteen ulos etenee 7 Rantaniemelän Savu. Sitten seuraavana sisärataa pitkin 6 Tositonni, toisella radalla 11 Larkko, 1000 metriä 29.1. Larkon takana viidennessä ulkona 12 Paraparaa, seuraavana 14 Villi Vilpertti, 13 Taistelu Jaska, sisällä 10 Free Viri täydentää porukan. Kolmannelle hyökätään 11 Larkko, 12 Paraparaa nousevat sinne, näiden perään 14 Villi Vilpertti ja 13 Taistelu Jaska, hylätään 9 Puksin poika, syy liiat laukat. 800 metriä kaarteista matkaa maaliin. Yksi Franster, 8 Ämpäri kärki parina, 5 Hilding nousee toisesta ulkoa. Nyt kolmannelle ensimmäiseksi 7 Rantaniemelän Savu etenee toista rataa toisena. Kolmannella 11 Larkko, 12 Para ja 14 Villi Vilpertti on neljättä eteenpäin. Kolmas 500, 29.6 ja numero 8 Ämpäri mankeloi yliotettu numeroista 1 Franster. 7 Rantaniemelän Savu seuraa puolestaan Ämpäriä ja kolmatta tulee 5 Hilding, laskeutuu nyt toiselle. Kolmatta ilman selkää 11 Larkko, nyt neljännellä 12 Parapara ja viidennellä 14 Villi Vilpertti. Etenee hyvin, mutta kärkeen on vielä matkaa. Kärkeen, jolla on 300 metriä matkaa maaliin ja tällä hetkellä kärki kaksikko hieman irti muista. Suosikki 8 Ämpäri ja pikku yllätystä hakeva 5 Hilding. 11 Larkko edelleen vahvasti eteenpäin noussut siellä 3, kun loppusuora aukeaa Ämpäri kärjessä. 5 Hilding tulee toisena, sitten 11 Larkko kiritiloja löytää 2 vauhtipoku, mutta kun on 100 metriä matkaa maaliin Antti Teivaisella numerolla 8 Ämpäri on kaikki hallinnassa. 5 Hilding kakkosena kolmannesta tasaista numero 11 ja 2 välillä. 8 Ämpäri. Viimeiset 500 metriä 29.1, 10 minuuttia lähdön 6 esittelyyn. Viisi Hilding tulee toisena, sitten 11 Larkko kiritiloja löytää 2 vauhtipoku, mutta kun on 100 metriä matkaa maaliin Antti Teivaisella numerolla 8 Ämpäri on kaikki hallinnassa. Viisi Hilding. Voittajaksi vahvistetaan 8 Ämpäri Antti Teivainen 28.1. Viimeiset 500 metriä 29.1, 10 minuuttia lähdön 6 esittelyyn.
Keskiviikkoillan viidennen lähdön Toto 6-5 pelin toisen kohteen saapui vallottamaan Lapualta saakka 8 ämpäri. Kari Viitalan kasvattaja Reijo Vuorenmaa Lapualta omistaa sekä valmentaa. Kyydissä istui Antti Teivainen, joka naruttelee ykköstilan ämpärillä tuloksella 28,1. Lämpimät onnittelut, ämpäri nappaa kauden kolmannen täysosuman. Tämä oli Antti Teivaiselle myös illan toinen täysosuma. Ämpäri voitti vitoslähdön ja Antti Teivainen nyt toista kertaa voitto Oulussa jo. Voitit hevosen kanssa, minkälainen oli tänään hevonen verrattuna siihen Oulun suoritukseen? No oikein hyvä oli, että ihan samanlainen tuota ja... Eikä viitosrata oli siinä meillä 20, että jos vaan se selvitellään, että päästään ravilla liikkeelle, niin sitten se on jo puoli voittoa. Ja eikä säikähetty, vaikka jäätiin sitten siihen johtavan rinnalle. Niin kuinka helposti sitten lopussa piti ykköseksi? No kyllä se piti jo, että veti noin silmälaput tuossa puolessa välissä kurvia ja hevonen vastasi hyvin siihen ja voitto oli kyllä varma. Niin 10-vuotias hevonen, mutta tuntuu, että tekee just nyt semmoista nousua. No näin on joo, että kyllä oikein tämä on hyvä ravinen hevonen ja hyvin reenattu, niin mikäs tässä, mä uskon, että tämä vielä jatkaa menestystä. No sä voitit myös toisen lähdön AP Pakkasen Muskalla, minkälainen 3-vuotias siinä on kyseessä? No se on oikein hyvän tuntun, että kiva vapaa hevonen ajaa ja mä uskon, että silläkin on tulevaisuus näyttää hyvälle, että oikein semmoinen järkevä olonen ja tuntuu, että on ravi varmakin ja vauhtiakin tuntuu löytyvän. Onnea tupla voitosta, Antti. Kiitoksia. Tulee edistyslähdössä 5, 8 ämpäri, 5 Hilding, 2 vauhti Poku, 8, 5, 2.